Ei eikä hyppää nyt kyllä päin. Menee hampaat kurkkuun, kun sä pitää. Joo, hyvä. Joo. No, hyvä. Aga se on sun keppi. No sika siisti. No Kehu koiraa. Hyvä. Kun sitten katanpa keuset Tule tänne vaan minun luokse. Jatka vaan. Ja takaisin tänne. Kävele tänne minun luokse uudelleen. Hyvä. Sitten. Mitä välistä? Sitten sieltä toisen mökin takaa. Lähdetään seinustaa kävelemään kohti tänne kentän päätyä. Mä nyt muistan vielä malliksi aurinkoon. Tänne päin vaan suoraan merkkiä kohti tänne. Aikaa kohti. Aika niin hyvä on, kiitoksia. Patasat Lasse, sanoitin sä vähän äänellä kun... Noin, hieno. Ja pysähdy siihen ja kattele pikkulintuja. Kävele tänne päin. Kiitos. Se oli siinä.